Mä oon Lauri Heinonen ja lähettämötyö kautta vastaanotto on mun nykyinen työpisteeni. Se oli 2017 vuoden lopussa. Mä silloin kuulin, että tänne tarvittaisiin työntekijöitä, niin mä sitten kävelin sisään kysymään töitä. Päänyt asiassa tietysti tavaran pakkaamista ja lähettämistä ja rahdin tilaamista ja autojen lastaamista ja purkamista ja tavaroiden etsintää ja hakemista ja jonkun verran laadunvalvontaa ja työpisteiden tukemista. Mitä kaikkea nyt vaan pitää johonkin siirtää, niin yleensä se on sitten minä. Pääsen tekemään montaa erilaista asiaa. Mun ei varmaan pää riittää siihen, että jos tekisi yksitoikkoista hommaa alusta loppuun asti. Että monipuolisuus. Meillä hommat on aika pitkälti semmoisia, että opetetaan tekijänsä. Et se on kauheasti merkitystä, mistä sä tuut. Tietysti jos on valmiiksi semmoiselta alalta, missä on paljon kädentöitä tehtynä, niin pääsen helpottaa täälläkin. Hyvä ja luotettava työpaikka tietysti, että ei tarvitse pelätä, että seuraavalla viikolla ei olisi töitä. Ja hommat hoituu, niin se tuo tietynlaista mielenrauhaa tietysti kaikkea. Hommat hoidetaan loppuun asti luvatusti. No kyllä ihmiset tykkää meidän palvelusta, nopeudesta. Ollaan valmiit reagoimaan asioihin. Saadaan toteutettua hyvinkin kiireisellä aikataululla montakin asiaa. Onhan tää nyt kasvava yritys ja monta palkintoa vissiin on tullut siitäkin, että ollaan noustu. Ja silloin kun mä oon täällä ollut töissä ensimmäisiä vuosia, niin sen jälkeen me ollaan laajennettu. Työntekijöitä on monin kerroin enemmän ja kasvuvaihtoehtoja on joka suuntaan ja on se kiva olla sellaisessa mukana.